Kynähame on vaatekaapin klassikko. Annan muutamia vinkkejä sen yhdistelemisestä erilaisiin asukokonaisuuksiin. Kynähame mielletään perinteisesti työpukeutumiseen, mutta se taipuu paljon muuhunkin. Työasuissa kynähame puetaan usein blazerin ja kauluspaidan kanssa. Tähän kokonaisuuteen valitsin kuitenkin naisellisen silkkipaidan. Huomaa, miten väljempi paita tasapainottaa kovin kapealinjaisen jakkupuvun ilmettä. Rennomman asukokonaisuuden voit rakentaa yhdistämällä kapean hameeseen vaikkapa neuleyläosan. Reilu neuletakki ja teepaita täydentävä ajatonta hametta. Tällaisen kokonaisuuden tyyli määritellään kenkävalinnalla. Korkeakantaisilla kengillä asusta tulee naisellinen ja matalalla kengellä tyyli on reipas. Ajan hengen mukaan asuun sopii myös lenkkitossut. Kapealla hameella voit myös muotoilla vartaloasi. Korkeampi vyötärölinja sopii hyvin naiselliselle vartalotyypille. Matalampi vyötärölinja taas pukee kapealanteista. lanteista Erilaiset laskokset ja kaaretut leikkaukset huijaavat vartalon kurveja. Niillä voi tarvittaessa joko peittää tai lisätä muotoja. Kannattaa myös muistaa valita oikean kokoinen hame. Sen tulisi istua vyötäröltä, mutta laskeutua vapaasti siitä alaspäin. Juuri nyt muodikkaan hameen on midi. Eli reilusti polvet peittävä pituus, kuten tässä asussani. Tämä vaatekaapin klassikko tulisi löytyä jokaiselta naiselta. Toivottavasti sinäkin innostuit kokeilemaan kynähametta.